Ja hyvää iltaa jälleen kerran ollaan täällä. Meillä olisi suunnitelmissa kaikkien huhupuheiden ja ihan totuuden perääkin omavien puheiden mukaisesti, niin näyttää taas vähän virtuaalijääkiekkoa. Laitetaan tuota kameraa pikkusen niin kuin sillai. Mä näytän vähän elävämmältä. Enkä ihan valkoiselta, puolikuolleelta. Nuorelta mieheltä, mutta hei, tänään jatkuu jälleen ECL Pro 22 kauden karsinnat, ja eilähän me pelattiin tiukkoja pelejä, kummatkin ottelusarjat päättyi 1-1. Ensimmäinen peli Afrodankkiin vastaan jatkoajalla hävittiin 3-2, ja seuraava peli voitettiin sitten varsinaisessa peliajalla 4-1. Ja toinen ottelusarja Fiasko vastaan, se alkoi aika fiaskomaisesti. Ensimmäinen ottelu päättyi 2-4 tappioon, ja Fiaskohan aloitti se aika vauhdikkaasti tekemällä 3 maalia ensimmäisen 6 minuutin aikana. Ja onnistui sitten vielä 4-0:ankin menemään, mutta meidän joukkue sitten viimeisessä erässä muutaman viimeisen minuutin aikana onnistui 2 maalia tekemään, ja saatiin vähän kavennettu, ja sitten seuraava peli menikin meidän pussiin, eli voitettiin 2-0, päästiin vähän peliin mukaan paremmin, ja ilmeisesti jonkunnäköistä kotikenttätaikaa kuin kummatkin pelit. Kummassakin ottelusarjassa kummatkin kotipelit voitettiin, niin kai siinä oli se kotikentän taika sitten mukana. Ja tänään siis Resurrection ainoana otteluna Best of 2, eli 2 peliä pelataan. Kummastakin pelistä on siis täydet 2 pistettä saatavilla, jos voitetaan varsinaisella peliajalla. Jatkoajalla, jos mennään hävitä, niin saadaan 1 piste. Jatkoajallakin, jos voitetaan, niin 2 pistettä. Voitosta tulee 2 pistettä, jatkoajasta vähintään 1. Ja tappiosta tietysti 0 pistettä. Ja kaikki nämä ottelut, jos nyt jostain syystä et kerkeä katsomaan tai jää kesken tai jotain muuta, niin löytyy heti huomisaamusta alkaen tämä lähetys uusintana meidän YouTube-kanavalta. Eli Arctic laittaa YouTube-hakusanaksi tai suora osoite on youtube.com/arcticesp. Sieltä löytyy eilisetkin pelit uusintana, voi käydä katsoa. Ja siellä on paljon muutakin sisältöä, muun muassa Rainbow Six League-peleistä, niin highlight-videoita ja tämän päivän pelistä. Pojat otti tukkaan siellä. Varmaan kauden huonoin peli viimeisessä lohkovaihepelissä, mutta sittenkin on tulossa highlight-video, mutta tämän striimin takia niin sen tekeminen on vielä kesken ja mahdollisesti sekin tulee sitten huomenna vasta sinne katsottavaksi. Mutta päivän päättää jälleen. Mun mielestä hienolla tavalla päästään seuraamaan virtuaalilätkää. Tasalta about alkaa ottelu, saattaa taas olla muutaman minuutin myöhässä. Myöhässä, mutta niin kuin aina. Jostain syystä niitä luistimien solmuja ei saa, tai siis nauhoja saa solmittua koskaan ajoissa, niin se on sitten se selitys, keksitty selitys sille, minkä takia ollaan myöhässä. Mutta tiukka ottelu varmasti luvassa, sillä kukaanhan näistä pro-karsintojen joukkueista ei ole mikään huono joukkue. Kaikki on sinne tiensä jotain kautta raivannut. Ja se tie on yleensä pitkä ja kivinen. Jotenka nämä karsinatkin ovat pitkät ja kiviset. Vaan 2 vaiheiden karsinta ja tällä viikolla ensimmäinen vaihe. Ja joka päivä apalttiralla pelejä. Tänäänkin oli alun perin tarkoitus vasta 10:00 olla se peli, mikä ei sitten saatu sovitettu. Niin onneksi Resurrection tuli ja pelasti ja saatiin nyt 9:00 alkaen tämä peli sitten aikaiseksi. Ja minä pääsen täällä teille sitä jälleen selostelemaan oikein pirtsakkana, iloisena, positiivisena ja aina niin aurinkoisena nuorena miehenä. Toivottavasti te olette yhtä aurinkoisia ja positiivisia myös siellä kotikatsomoissa. Chattiin saa osallistua, chattiin saa heittää niitä tulosarvauksia ja ruveta heittelemään tuosta ensimmäistä kohtaamista, eli miten artikkele käy Resurrectionia vastaan. En nyt osaa sanoa, että onko kyseessä ensimmäinen peli, onko se kotipeli vai vieraspeli. Vähän veikkaan, että vieraspeli se on. Nämä kaikki jostain syystä on alkanut meille vieraspelenä. Sillä nyt ei oikeasti sinänsä mitään merkitystä pitäisi hirveästi olla, mutta kuitenkin. Voittaako Arctic tänään 2-0 ottelusarjan? Mennäänkö 1-1 tuloksella vai tuleeko 2-0 tukkaa? Mikä nyt tietysti olisi harmillista. Kyllähän me nyt halutaan, kun Rainbow Six-tiimi ei tänään peliään saanut kulkemaan, niin kyllähän meidän NR-tiimi. Se lämpeni eilen loppua kohden. Niin josko sitten tänään jatkuisi tämä hyvä jo saavutettu lämpö siellä kentällä. Heissaan Kakri, heissaan Niko, vakio
katsojat siellä ja chattailijat, minäpä osallistuin, 3-2 on the way. All right. Eli tiukka kuitenkin tulee olemaan ensimmäinen peli Nikon mielestä. Joo, siis kyllä mäkin veikkaan, että saattaa olla taas semmoinen aika tiukka toi ensimmäinen ottelu ja sen alku. Eli kuitenkin on taas uusi joukkue vastassa, niin siihen voi vähän mennä taas hakiessa ja katsoessa, minkälaista peliä. Niin, jos muistatte, olette kuuntelussa loppuun asti, niin maalivahti Jussi Sisko oli eilen ottelutten jälkeen haastattelussa ja sanoikin sitä fiaskopelistä, että 4 kertaa kun meni sisälle siinä aika lyhyessä ajassa, niin piti vähän muuttaa sitä omaa pelityyliä. Ja hienoa tietysti, että pystyy kesken pelin muuttamaan oma pelityyliä. En voi käsittää, mutta kai se NRissäkin onnistuu. Onnistuu sitten tuosta noin vaan. Ja Forza, älä nyt mitään Forzaa mene, vaan sä kattelet tällä jääkiekkoa ja kannustat meidät voittoon. Itse katohan, kameramies on aika lailla ajoissa paikalla. Herran jumala. Kuuluuko sieltä jopa ääniä? Kyllähän sieltä kuuluu. J.H.Kasikus, kiitos seuraamista. Atse on näköjään käynyt myös tänään seuraamassa. Ja mulla on näköjään noin alertit on tässä päällä, mutta tuolla pelissähän ei oo. Onhan mulla 2 näyttöä. Ehtota, Aisi Kai, tervetuloa katsomaan. Jääkiekkoa. Katsotaan, miten mulla riittää ääntä. Mä oon tänään taas aika paljon puhunut. Mulla on pitkiä puheluita ollut. Ja Mika vaan! Kiitos seuraamista. Tervetuloa messiin. Tervetuloa messiin tänne jääkiekkoilopariin. Eli Arctic Blast Resurrection on tämän päivän. Mikä tää nyt on? Suunnitelma. Tänään on siis vain yksi peli valitettavasta. Yksi ottelusarja. 2 peliä pelataan kuitenkin. Mutta vain Resurrectioni vastaat. Eilähän meillä oli semmoinen 2,5 tunnin maratoni täällä. Ja tänään toivottavasti selvitään tunnilla. Haittekin vähän ehkä huilattua tässä jossain vaiheessa. Oli pikkus paremmat yöunet. Ja peliä. Kyllä tässä nyt odotellaan. Meidän joukkue on taas valmiina ja vastustajajoukkuetta odotellaan. Vastustajajoukkuetta odotellaan saapuvaksi tonne aulaan. Sen verran muutama minuutti tässä yleensä aina ollaan myöhässä jostain syystä. Edo joukkueet osaa koskaan olla. Silloin kun peli pitäisi aikataulullisesti alkaa jo. Me haetaan jo. Jaha. Johtuuko tää sitten kuitenkin meidän joukkueesta vai älä väitä, että täällä on kaikki 5 paikalla. Mä voin näyttää sulle. Katsoppa. Me on kaikki paikalla jo. Ja kiitos myös Saukki seuraamisesta, tervetuloa mukaan lähetykseen. Välilöisi epäkunnossa mulla. No niin, mikä uuden näppäimistön hankintaa vaan. Tässä nyt kun hiirivatto on tullut ja Arctic Hihaa on tullut, niin seuraavaksi Arctic näppäimistö. Kyllähän noita custom näppäimistöä ruvettiin Suomessakin valmistaa, että kyllähän se sellaisen saisi järjestettyä. Tää. Why not? Miksei? Ne custom näppäimisten hinta on vaan vähän eri kuin tollaisten niinku perusmekaanisten näppäimisten, kun ne tehdään niinku yksitellen. Ja T. Kantolaa! Tervetuloa mukaan, kiitos seuraamisesta. No älä sitä salasanaa nyt tänne. Kannattaa varmaan tuonne layoutille se heittää jonnekin. Älä tänne chattiin sitä laitella. Sitten layouttikin on täällä kahtomassa ja sitä salasanaa täältä ottaa, mutta mä en sitä valitettavasti heille välitä. Nyt jos se menee väärin käsiin, niin no niin, täällä näköjään kuitenkin tieto kulki eteenpäin ja ollaan menossa sitten aulaa. Et toivottavasti kerkee tulla meidän joukkue sinne ennen kuin kukaan muu tulee, kun salasana on nyt täällä julkisessa jaossa. Heillä on Arctic omia koneita. No siis, kyllähän meillä periaatteessa on ja on ollut myynnissäkin Jimsillä, mutta ja Agjarl, kiitos seuraamisesta, tervetuloa mukaan. Mutta katsotaan. Kaikki ajalla Arttikku Kakri. Eli kaikkihan on aina mahdollista. Ikinä ei pidä sanoa, että joku olisi mahdollista. Kaikki on mahdollista, se riippuu vasta, kuka se tekee. Kuka on valmis tekemään töitä se eteen. Mut siis sille teidän, niin siis meidän nettisivuille niin tuonne kauppaan. No miksei, se periaatteessa jos Jimsin kanssa tehdään sopimus, että tehdään tämmönen ja me ruvetaan myymään sitä sitten ja välitetään ne tilaukset Jimsille, niin kyllähän se sillä tavallakin onnistuu. Jimsi kuitenkin olisi, siis kyllähän Jimsi olisi valmistaja niissä koneissa. HCF pakkaa, kiitos seuraamista, tervetuloa mukaan. Toivottavasti nautitte illan lähetyksestä. Joukkueet on itse asiassa aulossa ja päästään 30 sekunnin kuluttua. Ja King Juusto myös, kiitos seuraamisesta. Jahan mun puhelin soi jostain. Anteeksi, mä käyn sen laittaa. Sitten mennään peliin. Antaa
Antaa nyt naisen odottaa vaan, että tää peli on selostettu. Selostettu ja sitten vastaillaan puhelimeen. Hei, ottelu on alkamassa. 7 sekunnin kuluttua, ollaanko valmiita? Ollaanko valmiita ottelu alkuun? NR naisia edelleen. No siis kyllähän nyt hänen pitäisi tietää, että plus selostus on, jotenka tai sitten ei vaan muista katsoa kelloa. Kyllä tässä vaiheessa nyt valitettavasti vaan menee. Kuuluu vähän osittain tähän työkuvaan, niin pakko vaan nyt laittaa työt edelle. Mut hei, tästä lähtee Arctic vastaan Resurrection. Ensimmäisen ottelun ensimmäinen erä on alkamassa. Ja niin kuin mä sanoin, Arctic aloittaa vierasjoukkueena ja tää nyt on tietysti, toivottavasti saadaan tänään kumottua tää vieraskentän kirous, eli kaikki pelit, mitä tähän mennessä nyt on tässä karsintossa pelattu, niin vieraskentällä ollaan hävitty, joten eikö tämä nyt olisi aika kääntää sillä lailla, että vieraskentälläkin voitetaan ja otetaan myös kotikentällä se voitto, niin saadaan 2 voittoa tältä illalta ja 4 pistettä. Siihen me tähdätään. Ensimmäistä pelistä ehtii heittää vielä tota, niitä tulitseiden seilataan varrella, niin sillä ei. Kyllä täytyy ymmärrä sitä suuntaa, että toiseen aina tota, löytyä, niin toivottavasti löytyy tälläkin kertaa, niin kuin, tai tällä kertaa löytyy itse asiassa niin kuin näin päin, en tiedä. Mutta ei keskustella siitä sen enempää, keskitytään peli on alkamassa ensimmäinen erä, kiekko tippuu jäähän aivan näillä sekunneilla, ja sieltä se tippuu, sieltä Resurrection ensimmäisen aloituksen voittaa, ja kiekko on pyörittelymalolla, tuo sen keskikentällä, nyt ja lähtee ensimmäistä hyökkäystä rakentelemaan, sieltä tullaan siniviiva yli, saadaan kiekko, mutta siihen aikoo, kiekko perään lähtee, saa sieltä vielä sen sitten jälkimainingeissa haltuunsa, laittaa Yrjölle kiekko, Yrjö lähtee sitä vauhtiin, tulee sieltä siniviiva yli, yrittää siihen Limbelle siirtää eteen, mutta Limbe blokataan sen verran, että ei pääse kunnolla vauhtiin ja saa kiekkoa kiinni, ja näin sitten Resurrection lähtee kääntämään hyökkäystä taas toiseen suuntaan, ja hyökkä pysähtyy kuitenkin vähän aikaa tuo keskikentällä, nyt tullaan siniviiva yli, jos sieltä ensimmäinen tulinen kuti lähteekin, mutta Jussi Sisko jatkaa siitä, mihin eilen jäi, eli hienoon iskuun pääsi tuossa edessä viimeisessä pelissä, ja ei yhtään maalia sitten fiasko toisessa ottelussa meidän reppuun saanut, ja tota, ainakin ensimmäisen torjunnan perusteella niin näytti varmaa tekemisen, toivottavasti varma tekeminen jatkuu ihan alusta loppuun tänään. Arctic voittaa aloituksen omassa päädyssä ja lähtee rakentamaan sieltä nyt seuraavaan jonkunnäköistä omaa hyökkäystä. Se kuitenkin päättyy siihen keskikentällä, eli siniviivaa ja Resurrection lähtee sitten kääntämään peliä toiseen suuntaan. Hienosti kuitenkin selvitetään Leijolta ja tällä hetkellä kiekko laittaa se assistin toiselle puolelle, assistin laittaa se eteenpäin. Yrjö kuitenkin menettää vähän hutiloi siinä ja menettää kiekko vastustajan pelaajalle ja näistä Resurrection tuo taas sen meidän alueelle. Ja tullaan hitaasti varmasti ja Jussi Sisko on jälleen mies paikallaan, pystyy torjumaan laukauksen. Helposti ilman maskia, ei siinä, nyt ei peukalot tärise niin sanotusti tateilla. Ja pystyy selvittämään tämän tilanteen aloitus. Pelikatko seurauksena kuitenkin meidän puolustusalueelle, ja tästä nyt tärkeä aloitusvoitto, ettei päästä yllättämään. Sieltä meinaa päästä, mutta hyvin assistina tulee siihen välikiekko lippuun sinne keskialueelle. Ja näin sitten hieno katko Limpeltä, mutta ei pääse kuitenkaan kiekkoon kunnolla kiinni tuon katkon jälkeen. Yrjö siihen tulee auttamaan, saa kiekko haltuunsa, lähtee tuomaan sitä sinne päätyyn. Vähän pysäyttää kattoa, että sinne muutkin omat pelaajat kerkeä paikat ottaa Limpelä kiekko siellä vaali takana, menettää sen kuitenkin. Ja näinkö sitten? Ei kyllä, Atsestine pääsee tuohon, kiekko karkaa sieltä. Se pääsee kiinni siihen Limpelä, kiekko Limpelä laittaa taaksepäin Atsestinille. Atsestine hakee laukaisutilaa selvästi. Ai, kun menee nyt vähän pieneksi toi tekeminen. Näin sitten lähtee Resurrection nopeaan vastahyökkäykseen. Kuitenkin siellä on semmonen harhasyöttö. Se taittaa kulkusille saada layoutti kiekon tossa ja näin sitten hyvin puolustaa omalla alueella ja sieltä tullaan heti nopeaan vastahyökkäyksen. Atsestinillä on vasemmassa kulmassa kiekko ja laukoo itse sieltä nollakulmasta, ei kuitenkaan sisään mene. Hyvin pitää Resurrectionin maali vaatii kulman kiinni ja näin sieltä ei meille ensimmäistä maalia tule. Reilu 9 minuuttia on ensimmäistä erää jäljellä, tilanne 0-0 ja Resurrection lähtee puskemaan seuraava hyökkäystä, joka kuitenkin karkaa ton harhailun seuraavaksi näihin omaan päätyyn ja näin sieltä joudutaan sitten uutta vauhtia hakemaan. Siellä on nakke antamassa painetta, että koitapas nyt tulla sieltä. Ja sieltä tullaan itse asiassa keskikentälle ja pitkä avaus meidän päätyy Jussi Siskolle asti. Kiekko Jussi Sisko nostaa pitkän avauksen myös keskikentälle, mutta siihen pääsee Resurrectionin pelaat ensimmäisenä väliin. Ja näin on kiekko jälleen, eikä olekaan enää meidän pelaajien hallussa, nyt kuitenkin hyvin nakke tulee taas väliin. Vähän kiekko karkailu kummallakin joukkueella. Tilanne on kuitenkin nyt täällä Resurrectionin päädyssä. Atsistina tulinen laukaus, sen pystyy Resurrectionin maalivat torjunaan. Torjuma, onpa niinku hankalasti lausuttavia nimiä taas joukkueella. Resurrection. Ressut. Aloitus tämä pelikatko seurauksena Resurrectionin puolustusalueella. Siitä nyt Yrjältä terävä aloitus. Voitto ja nakkehan se sieltä nostaa. Missä mun maalitorvi?
Herra Jumala, Arctic menee 1-0 johtoon ja maalitorvi, se on unohtunut. Kauheat valmistelut oli tässä, mutta maalitorvi. Saadaanko me soittaa se vielä tälle jälkimainingille? Saadaanko se soittaa vielä? Saadaanhan se soittaa. Arctic maalitorvi lähtee tästä nyt soimaan. Kyllähän se on pakko soittaa. Siellä vielä uusinnat pyörii. Kiitos kamera vielä, että annoit aikaa mennä tänne maalitorvelle. Arctic menee 1-0 johtoon, 6,5 minuuttia pelaamatta ensimmäistä erää ja siitähän se sitten lähtee. Toivotaan ainakin näin. Hyvän tilanteen pojat pelaa siellä heti aloituksesta ja siitähän se taituroiti. Maalihallit saadaan heti auki ensimmäisessä erässä, mikä on tärkeää. Tärkeitä onnistumisia joukkueelle. Skarsilla se Yrjö on siellä sitten rakentamassa seuraavaa tilannetta. Saako siirtyä Limpeliä? Limpe laukoo, mutta ohi menee valitettavasti tämä laukaus. Ja nyt sitten rauhoittuu tilanne. Resurrectionille lähtee rakentamaan sieltä seuraavaa omaa hyökkäystä. Katsotaan mihin se menee. Se päättyy paitsioon. Se oli kyllä nätti maali. Ja se takia oli pakko vaikka toi myöhässä sitten soittaa tuota maalitorvea, koska kyllä se oli sen ansainnut. Paitsi on seurauksena aloitus tuodaan keskikentälle ja siitä sitten Resurrection onnistuu sen voittamaan. Hyvä katko kuitenkin Yrjöltä ja Limpeltä yhteistyössä ja nyt sitten vaan. Siinä on kyllä semmoinen muuri siniviivalla, mutta nyt meinaa Limpe päästä karkuun. Yrjö saa kiekon, laittaa toiselle puolelle nakkelle, nakke laittaa alaspäin leijautille ja leijautti katsoa, missä ne omat nyt olisi. Olisiko tässä tilaa, laukoo siihen pelaaja sumaan ja kiekko ei siitä läpi mene. Ja näin on sitten enää 2 minuuttia noin erää jäljellä. Arctic johtaa edelleen 1-0 ja kattokaa mikä katko sieltä nakkelta. Kiekon riisto, saako sieltä vielä tilanteen nollakulmasta yrittää itse laittaa siitä sisään, mutta ei mene, se on kiinni. Leijautille taksepäin kiekko, leijautti hakee laukausta, hyvä laukaus lähteekin, sekin torjutaan. Ja kyllä siinä on nyt joutunut pieneen paineistukseen Resurrectionin maalivahti. Ja sieltä tullaan sitten hyökkäykseen 40 sekuntia erää vielä jäljellä. Aika kuluu. Sielläkö saadaan yksi hyökkäys aikaiseksi? 15 sekuntia. Saadaanko se? Ei saada toimitettua kiekkoa sinne. Hyökkäyksen kärkeen Yrjö taitaa karata sitä vielä, eikä kun kiekko karkaa sitten myös lavasta. Ai. Siinä olisi yksi laukaus vielä saatu. Siinä olisi yksi tilanne saatu, jos kiekko ei olisi karannut lavasta. Mutta hei, 1-0 tilanteessa mennään erätauolle. Arctic johtaa. Se on tietysti positiivista, että oma joukkueen johtaja, kattokaa mikä rystynosto sinne, ai että on se tekijä. Tärkeä maali ehdottomasti, saadaan nakkelekin noita onnistumisia tuonne hyökkäykseen. Ja 1-0 tilanteessa erätauolle. Miltä se meidän ensimmäinen erä vaikutti? Tilastollisesti, no niitä kun tässä halutaan, jos halutaan se heti perään katsoa, niin tilastollisesti oli kuitenkin semitasainen niin kuin laukausten osalta. Hyökkäystä meillä nyt oli 2,5 minuuttia melkein enemmän. Eli kyllä sitä kiekkoa sitten pyöriteltiin siellä Resurrectionin päädyssä. Jäähyyttä selvisi kumpikin joukkue tuon ensimmäisen erä. Ja Resurrectionille meni sitten aloitusvoitot 4-2, mutta siis vauhdikas erä, ehdottomasti hieno vauhdikas erä, ja toivotaan, että vauhti jatkuu myös seuraavaan erään, kun toinen erä on alkamassa nopealla tahdilla, ja tästä se lähtee, kiekko tippuu jäähän, nakke saa se sieltä itselleen kaivettua, kun suoraan aloituksesta lähtee Yrjö painimaan vaan vastustaja aloittaa kanssa. Resurrection kuitenkin saa kiekko itselleen haltuun omalla alueellaan, siellä on hienosti Limpe antamassa painetta, että koittakaa sitten tulla, ja nakkelta kattokaa mikä kiekon risto jälleen, hienoa työtä pojalta tälläkin kertaa siellä hyökkäysalueella, ja kattokaa mikä laukaus sinne lähtee myös, mutta sen pystyy Resurrectionin maalivahti torjumaan. Ja sinne edelleen painetta annetaan, ja kyllä sitä 2-0 nyt selvästi haetaan, siellä haetaan ja taistellaan. Taistellaan ja haistellaan kiekkoa. Kiekko nyt kuitenkin lippuu sinne meidän puolustusalueella, ja pojat on lähtenyt kyllä eri tunnelmalla tähän peliin, mitä eilisiin peleihin, että kyllä nyt on selvästi energisempää tekemistä. Ja yritetään koko ajan olla rakentamassa tilanteita sinne maalille. Koska kyllä äänet tietää. Mitä enemmän pisteitä karsinossa saadaan, niin sitä varmemmalla prosentilla sinne mennään myös sinne ECL Pro-sarjaan. Ja siellä ollaan jälleen sutimassa, mutta kiekko ei reppuun mene. Ja näin Resurrectioni saa hetkeksi ainakin huokaista tässä ja pääsee rakentamaan hyökkäyksenkin. Ja kiekko tuodaan ja ensimmäiseen pelaajan laukaus kimpoon. Se on meidän nakke, joka ottaa kiekon vastaan ja siinä vähän yrittää yksin taituroida. Saa kiekon vielä haltuunsa, laittaa Limpelle viereen. Limpe tuo se, ai. Kiekko karkaa, mutta Yrjö pääsee siihen kiinni. Limpe on kiekossa ja Yrjölle toimittaa siihen maalin viereen, mutta kiekko ei sisään mene, kun kulma on jälleen kiinni. Siitä ei saada patjoja yli nostettua ja meidän maalivahdille toimitella kiekkoa. Se on tietysti ihan hyvä, että Jussi Siskokin pääsee välillä vähän hommiin, niin ei pääse peukalot kylmettymään siinä gamepadilla. Ja tilanne pysyy yhdessä nollassa. Pelikatko seurauksena aloitus tuodaan meidän puolustusalueelle. Ja katsotaan, hieno aloitus voitto Yrjöltä. Yrjö on kyllä nyt hyvin taas ottanut aloituksen. Tänään eilen oli vähän
varsinkin ensimmäisessä peleissä niin aloitukset meni kyllä vastustajajoukkueelle aika isolla prosentilla ja pitkään kiekkoon päättyy tämä tilanne. Aloitus tuodaan meidän puolustusalueelle ja 11 minuuttia toista erää jäljellä. Aika katkonainen, aika ilman katkoja selvitty tämä erä hyvin, ainakin tähän mennessä. Hyvää taistelua jälleen Yriltä omalla alueelta, saa kiekon riistettyä sieltä ja lähtee tuomaan sitä, vaan sinne hyökkäysalue pitää hyvistä hallussaankin. Sitten Nakke kuitenkaan pääsee kiekkoon kiinni, kun sinne resurrekselle puolustaa, että häiritsemässä Limpe tulee sitten kiekkoon. Atsistinen Limpe, ja Limpe hakee tilaa sieltä, ja karkaako Ile, ja otti kerkeä luistella kiekkoon kiinni. Pitää sitä hallussa odottaa, että pojat kerkee vähän siellä asettua paremmin, ja nyt taitaa kiekko kuitenkin karata keskikentälle. Kyllä, joudutaan hakemaan uutta vauhtia sitten, ja uutta vauhtia lähdetään välittömästi hakemaan, mutta siellä ollaan paitsiossa. Tällähän menee hyvin, kyllähän tällä menee. Ei tässä hätiä mitiä ainakaan vielä. Hyvin menee, kun tilanne on 1-0. Toki 1-0 on 1-0, että ei kannata lähteä vielä tuulettelemaan ja peliäkin on jäljellä. Puolitoista erää, jotenka kaikkea kerkeä tapahtua. Kiekko pyörii keskialueella tällä hetkellä ja sieltä haetaan nyt uusia asetelmia. Ei päästä siitä siniviivan yli, kun siellä on 5 pelaajaa rivissä, niin siitä on vaikea tulla. Katsotaan, saadaanko toimitettua. Nyt saadaan, se päätyy toimitettua, kuinka siellä pääsee ensimmäisenä kiinni. Yrjö pääsee toimittaa taaksepäin. Atsistinen laukaus lähtee liimpimään, pääseekö reboundiin, nostaa tolppaan. Ja lähellä käydään, mutta ei tarpeeksi lähellä, kun sisään ei mene. Resurrection tulee vasta hyökkäyksen, mutta hyvin tulee Limpe jälleen katkomaan sen. Ai, kun Yrjöltä karkaa jälleen kiekkola vasta. Menettää sinne juuri ennen siniviivaa ja ne ei päästä sitten kunnolla hyökkäämään. Ja kattokaa, mikä katko jälleen Nakkelta. Saadaanko kiekko vielä omia haltuun? Limpe ottaa sen sieltä, nappaa itselle. Yrjölä kiekko, Yrjö hakee sitä enemmän tilaa. Limpe laittaa ja Nakkehan se sinne tiputtaa sitten. Nakkehan sen ujuttaa jälleen sisään ja kuvio oli kyllä aikamoinen. Kyllä pojat on tullut tänään. Selvästi käyneet joku taikurikurssin eilisillan jälkeen, koska oli taas sellaista taituroitia siinä maali edessä. Kattokaa, miten sitä pyöritellään. Tommonen syöttö ja tommonen siirto. Ai että oli nätin nättiä. Kyllä nättiä tarjottiin moneen kertaan siinä maali edustalla ja hienot pyöritykset. Ja kyllähän se kiekko tommosen jälkeen, jos ei maaliin mene, niin siinä saattaa aikamoinen teräsmies tolppien välissä olla. Arctic menee 2-0, 4 minuuttia toista erää jäljellä ja hyvinhän tämä ottelu on alkanut. Toivottavasti sama meininki jatkuu ihan illan loppuun asti. Katsotaan, Resurrection tulee nyt hyökkäyksiä Nakkelta jälleen, mikä katko. Ja sieltä yksin läpi nostaako, ei nosta sisään. Siihen pystyy Resurrectionin maalivahti juuri oikeat temput tekemään ja pystyy tuon torjumaan. Vaikka pystyssä siinä on. Kiekko karkaa nyt meidän päätyä maalivahdille asti. Aivan siitä ei pitkää kiekkoa tule. Yrjö, layout. Rähetään rakentelemaan. Nyt on kyllä siniviiva serverra kiinni, että sitä on vaikea tulla. Se kiekko saadaan kuitenkin tuotua siitä ylille. Ja otti lähtee vielä kiekko perään, saa sen haltuunsa. Ja otti toimittaa siihen nakkelemaan eteen, mutta okei, vedettää sen. Ja sieltä laukaus lähtee, mutta huti laukoo. Juuri osuu, jolla on lava kärjellä siihen, että pikkusen kiekko eteenpäin menee. Ja siinä yrjö pyörii ja menettää kiekon tuon pyörisyyden seurauksena. Ja näin kiekko lippuu meidän päätyy 20 sekuntia. Pitkä kiekko 20 sekuntia erää jäljellä. Että kyllähän tosta kun aloitus saadaan Resurrectionin puolustusalueelle, niin mahdollisesti jonkunnäköinen maalipaikkakin voisi vielä tulla. Katsotaan. Aloitusvoitto se kyllä kaipaa ja nopean laukauksen siihen heti perään. Ja aloitusvoitto kyllä Nakke se sieltä kaivaa. Yrjällä vielä kiekko siihen toimittaa maalille, mutta Nakke ei kiekkoon pääse. Ja näin kyllä erä saadaan sitten tämän kiekkokarkauksen seurauksena vihellettyä pilliin ja poikki. Kaksi erää pelattu, Arctic johtaa 2-0 ottelua. Hienosti alkanut. Ja siis kyllä ansaitusti nyt tästä tilanteesta maalivahti saa. Kattokaa, kun siitä olisi ollut mahdollisuus vaan längeis laittaa se, mutta ei ihan niin hyvin lukenut tota tilannetta siinä meidän pelaajat, että olisi saanut. Ja tämä kuvio uudesta, oi että mitä namuttelua siellä maalilla oli. Huhhuh. Tilastot kahden erän jälkeen, Arctic on laukunut 9 kertaa, 2 kertaa laittanut sisälle, Resurrection laukunut 3 kertaa, 0 kertaa mennyt sisään. Arctic hyökännyt 5 minuuttia, 27 sekuntia ja Resurrectionia minuuttia 10. Eli kyllä tämä on ollut aika lailla totta, toista päättyy tämä peli tähän mennessä. Ja kyllä se sitten näkyy tulosta ollakin. 2-0 ei se nyt mikään hirmuinen luku vielä ole missään nimessä, että täys kolmas erä kuitenkin pelaamatta, joka alkaa juurikin nyt. Ja kaikkea kerkeä tapahtua.
tärkeää on kuitenkin, että päätöserää pystytään lähtemään 2-0 johtoasemassa, eli siinä mielessä saadaan vähän huokasta, mutta ei missään nimessä vielä lopettaa peliä, kun sitten saadaan sitten Yrjö sitten päätöserässä heti vauhtiin, mutta siellä on sen verran pelaajia edessä tällä hetkellä, kiekko ei saada siirrettyä maaliin, vaikka maalivahti jo 10 metriä tullut maalista eteenpäin. Ja kolmas maali on jälleen aika lähellä. Siellä ollaan heti soppaa keittävässä. Törrö teemme, tervetuloa mukaan. Siellä on soppaa heti keittävässä erä alussa, ja saadaanko toinen soppa tästä sitten, kun assistinen saa kiekoja laukoa, mutta kimpoaa sieltä sitten lavasta tuonne aivan päätyyn. Layoutti kattoo, mistä saadaan tilaa? Assistinelle jälleen laukaus, mutta sen pystyy Resurrectionin maalivahti torjumaan. Ja näin sitten peli katkoo. Tärkeää kuitenkin, että aloitus saadaan heidän päätyynsä. Niin sieltä päästään sitten ehkä aloitusvoiton kautta jälleen rakentelemaan jonkun näköistä taikatemppua. Aloitusvoitto saadaankin, mutta siihen pääsee sitten heti kun kiekko karkaa Yriltä, niin Resurrectionin pelaajat kiinni ja lähtevät hyökkäämään, mutta hyvää puolustusta layoutilta omalla puolustusalueella. Näin saadaan kiekko vastustajalta pois ja lähdetään käytävä peliä heti toiseen suuntaan keskikentältä tullalle. Ja ei kun Yrjö saa tuota kiekko sinne yli, mutta vedettää se heti perään. Hyvä katko, riesto tai riisto tai mikä ihan vittu sama. Kiekko on nyt sitten meidän päädyssä, siitä kuitenkin layoutti tällä kertaa riistää sen, ja helposti on kyllä muutama kerran saatu Resurrectionin pelaajilta tuo kiekko riistettyä, mutta niin on näköjään meidänkin pelaajilta tuolla aina aika ajoittain, ja nyt Resurrection tulee seuraavaan hyökkäyksen, hyvä katko jälleen riisto layoutilta siinä omalla siniviivalla, kiekko lippuu sinne päätyy asti, ja kuka sen tuo, ai kun siinä nyt sitten Yrjö taitaa rikkoa, ja näin ottaa sitä rangaistuksen, ja ensimmäinen alivoima meille tähän. Ja nyt on Resurrectionille sitten tarjoutumassa kavennusmahdollisuus. Ja voittaakin aloituksen. Lähteekö sieltä heti? Laukaus kyllä lähtee, mutta siihen ei reboundi heti päästä. Ja hyvä katko siitä, hyvä katko Limpeltä. Ja lähteekö vielä yksi hyökkäämään alivoimalla? Kyllä tulee. Menettää kuitenkin kiekko, mutta saa pelattua tärkeitä sekuntia alivoimasta pois. Ja näin Resurrection lähtee seuraava ylivoimahyökkäystä. Ja kattokaa, Nakke pelaa tarkasti omalla sinivivalla ja pystyy jälleen katkaisemaan. Ja kyllä ne sekunnit vaan kuluu nätisti. Ei tässä hikikään kerkeä tulla, kun ei siellä oikein tapahdu. Ellei sitten nyt, kun sieltä Korpi tulee. Korpi saadaan kuitenkin siitä taklattua pois ja laukausta ei saada aikaiseksi. Ja näin sitten 20 sekuntia on kellossa rangaistusta jäljellä ja kiekkokin saadaan toimitettua sinne aivan toiseen päätyyn, mikä on tietysti hienoa. Nakkella on nyt kiekko ja hyvin pelataan alivoimaa. Kiekko saadaan tuotua keskialueelle ja näin saadaan sitten viideskin kenttäpelaaja kentälle. Rangaistus kärsittiin puhtaasti ja hieno alivoima pelaaminen omalta joukkueelta. Nyt vaan odotellaan. Mihinkään ei ole kiire. 2-0 johtoasema, jotenka sekin pojat, se riittää voittoon, kun pelataan nyt vaan fiksusti loppuun asti. 11 minuuttia kellossa vielä päätöserä aika, ja hieno kiekoristo jälleen Limpeltä, Yrjöllä kiekko, mutta Yrjö taklataan sen verran, että vedettää kiekon Nakkella sitten taas heti perään, ja kyllä siellä on semmoista mailojen kalsketta tuolla jälleen tuolla Resurrectionin alueella, että ei tiedä aina kellä kiekko on, nyt se on kuitenkin Yrjöllä se on siellä kulmassa, ja sieltä perutellaan jälleen perse edellä puuhun. Ja hieno katko Nakkelta jälleen. Ai että pojat kyllä namuttelee noiden katkojen kanssa tänään. Hienosti on pystytty katkaisemaan. Siihen pääsee jälleen layoutti väliin. Kyllä ei Resurrectioni pääse oikein rakentelemaan. Päässyt tässä kolmannessa erässä oikein rakentelemaan mitään, vaikka ylivoimaa pelasikin 2 minuuttia. Pääseekö siitä sitten maali edestä ja layoutti riistämään kiekon? Ei pääse. Omaa aluetta puolustaan tänään. Nätisti puolustaa sitten layoutti heti kun pääsee sanomaan, niin sekoilee siellä. Atsestinen pääsee tuohon laukauksen jälkeen sitten tilanteeseen kiinni ja lähdetään käytävä peliä jälleen toiseen päätyyn. Limpi tulee sinne yli, toimittaa keskelle Yrjölle, Yrjö pyöräyttää, mutta vähän joutuu siinä häirinnän kohteeksi ja ei saa kunnon pyöräytystä aikaiseksi. Siinä on kuitenkin semmoisen tilanteeseen ajautuu Resurrectionin maalivahti, että joutuu pistämään pelin poikki ja aloitus tuodaan heidän puolustusalueelle. Kiekko tippuu jäähän, Limpe saa se sieltä kaivettua laittaa Yrjölle vaan sinne maalin taakse, Limpellä kiekko, meidän karata, layoutti kuitenkin venyttää mailansa siihen kiekkoon kiinni ja näin sitten, ai, kun tää syöttö nyt karkaa siinä, olisi voinut pyöritellä jonkunnäköisen 3-0 lukemat tuonne taululle, mutta ei tietenkään ole pakko, katsotaan seuraavaa hyökkäystä, ollaan jo tuomassa nopeasti ja hienosti Nakke sitä itsensä vapaaksi. Häirinnästä taistelee, saa kiekon layoutilta jälleen itselleen, nyt Nakkea kyllä häiritään sen verran rajusti tuolla, että kyllä kohta pitäisi pilliä viheltää. Ei vihelletä Yrjöltä jälleen, hieno katko ja kiekko pysyy edelleen sillä Resurrectionin alueella, mutta sitten se saadaan selvitettyä heidän puolustajien toimesta ja selviävät tästä tilanteesta. Ainakin vielä huokauksella ja nopeaa kääntöä jälleen sinne, siihen kuitenkin pääsee sitten taas meidän pelaajan väliin, että ei oikeasti taas tiedä kellä toi kiekko aina välillä on, kun siellä ollaan sitten Yrjö ja Limpe
Limpe on siellä rakentelemassa ja säätämässä koko ajan tuolla hyökkäysalueella. Ja hienosti tulee Nakke jälleen riistämään kiekkoa. Limpe saa sen haltuun. Nakkella kiekko. Nakke ei kuitenkaan pääse sinne, kun estetään. Ja Limpehän se sinne sitten laittaa, kun ilmaiseksi annetaan. Limpehän se laittaa sitten 3-0, kun ilmaiseksi annetaan. Maalivahti syöttää suoraan Limpen lapaansa. Ja hei, kiitos. Oli varmasti Limpen mietteet sillä hetkellä. Artek menee 3-0, 55 sekuntia. Eikä tämä ensimmäinen peli ole taputeltu. Sitä meille tärkeät 2 pistettä on tulossa aika suurella todennäköisyydellä. Jos 3 maalia meinaa tässä ajassa Resurrection tehdä, niin poikien täytyy heidät kouluttaa tuohon taikurikoulutukseen, jonka ovat itse käyneet tässä aamupäivällä. Katsotaan, kun sieltä on hyvä kattosi, että sieltä ollaan vapaasti luikertelemassa jälleen se tyhjään maali. Ja hienosti Yrjö taistelee siniviivalla, mutta siellä on kuitenkin Limpe vielä sitten hyökkäysalueella. Ja paitsi jo päättyy tämä tilanne, kun 34 sekuntia on ottelua jäljellä. Ja ai. Kyllähän se maistuu hyvälle. Ja se maistuu heti ensimmäisessä pelissä. Tässä ottelusarjassa, kun onnistutaan, niin se maistuu. Se maistuu varmasti myös meidän pojille, kun 3 maalia on onnistuttu tekemään. Ja hienosti pystytty pakka kyllä pitämään kasassa, niin kuin jälleen. Omalla sinivivalla jälleen hienoa puolustusta ja kiekkoa toimitetaan vaan päätyyn. Pitkänä se kuitenkin sinne menee ja aloitus tuodaan meidän päähän, mutta 21,7 sekuntia kellossa enää aikaa, että ei. Jos joku tästä pystyy meidät vielä voittamaan, niin se on kyllä sitten itse taikuri Luttinen. Ja Yrjö kun voittaa aloituksen, niin se on aika lailla siihen sinetöity, pojat. Ja Artti ottaa ensimmäiset 2 pistettä tältä illalta. Aika helposti loppupeleissä. Toki toinen ottelu vielä pelaamatta. Täydet 4 pistettä tältä illalta. Ja kattokaas. Kyllähän ne yhden maalin sieltä, kun 6 sekuntia on erää jäljellä ja peliä jäljellä, niin Resurrection onnistuu kuin onnistuukin tekemään. Ja ei pystytä Jussi Siskolle antamaan sitten eilisen jatkoksi toista puhdasta 0 peliä. Ja sieltä se saadaan. Ei kerkeä tohon tilanteeseen mukaan. Ja nostaa rystyltä Resurrectioni hyökkää ja kieko häkkiin 3-1, kun 5,9 sekuntia on peliä jäljellä. Ai, ellei Yrjö tästä nyt sitten vielä. No Yrjöhän sen laittaa 4-1. Oli silleen, että kyllä tästä nyt 3 maalia erolla halutaan, että peli voittaa ja 2,2 sekuntia jää kelloon aikaa, kun Yrjö sen vielä sinne nostaa. En mä tiedä siis, herra jumala. Miten tuossa noin kävi? Katsotaan sitten, kun tämä nyt aloitus tästä saadaan ja saataisiin vihdoin ja viimein tämä ensimmäinen ottelu tältä illalta paketti. 4-1. 4-1 on tulos taululla ja kyllähän se tähän nyt päättyy. Artik voittaa ensimmäisen ottelun näytöstyyliin. 4-1. Hieno aloitus tälle illalle ehdottomasti ja hyvää työtä koko joukkueelta. Että vähän nyt karkas se yksi sinne, mutta annetaan se anteeksi. Ei siinä Jussi Sisko pystynyt ihan hirveästi mailla tekemään, kun oli ihan eri paikassa, mistä se sitten nosto tuli rystyltä. Katsotaan vielä Naikoon, uusinta tulee tästä nätisti suoraan aloituksesta. Ensimmäinen maali uppoaa sinne, niin kyllä, yhtä tarkasti kuin tuuletus. Ensimmäinen ottelu siis pelattu, Artik vastaan Resurrection, Artik voittaa sen 4-1 ja hienostihan saadaan oikein mukava alku tähän iltaan. Mennään pienelle tauolle ennen kuin toinen peli saadaan käyntiin, eli Artik vastaan Resurrection pelataan vielä toinen ottelu, täydet 3 erää ja sitten olisi tämä ilta paketissa vihdoin ja viimein. Pitkä päivä jälleen itsellä takana, mutta tämmöistä on. Jos harkitsette e-urheilijamanagerin toimenkuvaa itsellenne, niin miettikää 2 kertaa. Ei vaan, kyllä tää on hauska. Mennään pidelle katkolle ja palataan kohta.
Ja täällä ollaan jälleen Arctic vastaan Resurrection NHL Gamerin ECL Pro-sarjan karsintoja pelataan. Arctic voitti ensimmäisen kohtaamisen lukemin 4-1, vakuuttavaa tekemistä alusta loppuun. Ja katsotaan, vielä olisi toinen ottelu pelaamatta Resurrectionin vastaan, eli tarjolla 4 pistettä tältä illalta ja 2 pistettä meillä on jo taskussa. Tuosta varsinaisella peliajalla voitosta ottelusta ja katsotaan. Tuleeko toiset 2 pistettä, eli saadaanko täydet 4 pistettä saaliksi tältä illalta. Se olisi äärimmäisen tärkeää karsintoja silmällä pitäen ja sitä ECL Pro-paikkaa silmällä pitäen. Katsotaan, täällä on joukkueet itse asiassa tällä hetkellä valmistautumassa jo seuraavaan kohtaamiseen, eli nopealla aikataululla mennään eteenpäin, ja kyllä nyt on itse asiassa kummatkin joukkueet kerrankin silleen suhteellisen ajoissa valmiina aloittamaan, eli 35 sekunnin päästä päästään jälleen kentälle. Ja Arctic vastaan Resurrection. Mielenkiintoinen oli eka peli. Paljon oli vauhtia, paljon oli tilanteita, mikä on aina positiivista. Kentällä tapahtuu ja toivottavasti sama meininki jatkuu tässäkin toisessa ottelussa. Me löydettiin hieno vaihde eilisen jälkeen tähän päivään. Kaikki pelaajat teki loistavaa työtä. Maalivahti oli hienosti hereillä koko ajan. Ja pystyi melkein pitämään nollapeli. Melkein pystyi pitämään nollapeli tässäkin. Mutta sitten vaan Resurrection muutama sekunti, kun oli peliä jäljellä, niin 6 sekuntia niin pystyi tekemään yhden maalin, mutta sitten vielä Yrjö nosti kerran sisään, kun 2,2 sekuntia oli kellossa aikaa ja 4-1 oli loppulukemat, mikä oli tietysti hienoa, että saatiin monta onnistumista. Täällä ollaan siirtymässä nyt sitten kentälle toiseen otteluun Arctic vastaan Resurrection ja katsotaan, minkälainen meininki meillä tähän toiseen kohtaamiseen heitä vastaan on. Katsotaan, jäädään mielenkiinnolla odottamaan. Jatkuuko Arctican hallinta kentällä vielä tässä toisessa ottelussa, vai pystyykö Resurrection kaivaa jonkun toisen näköisen vaihteen päälle? Vähän näytti semmoiset hakemiselta ja ehkä väsyneeltä se heidän peli. Et tosi paljon päästiin riistämään heiltä kiekkoa, päästiin syöttöihin väliin, ja toki se voi kertoa siitä myös, että meillä on tänään hemmetin hyvä pelipäivä. Pelipäivä. Meillä oli kyllä eilen ennen viimeistä peliä. No okei, kyllä se Afrodankin toinen peli meni hyvin, mutta sitten taas vähän mentiin sitten taas alaspäin ja sitten taas nousti ylöspäin. Mutta josko nyt pystytään pitämään tasaisena tekeminen tänä iltana ihan loppusekunnelle asti, ja tästä sitten ollaan aloittamassa toisen ottelun ensimmäistä erää kotikentällä Turussa. Ja siitä se lähtee. Ensimmäinen erä toisesta ottelusta Resurrection ja Vastart voitti siis ensimmäisen ottelun 4-1. Vakuuttavin otteen, ja katsotaan, pystyykö Resurrection tuomaan sitten jotain lisävauhtia tähän tekemiseensä tässä toisessa ottelussa. Hyvin kuitenkin aloittavat tämän ensimmäiset 2 minuuttia. On kohta pelattu ja kiekko on ollut koko tämän ajan heidän hallussa, ja sieltä tuovat ensimmäinen laukauskin lähtee. Nyt siellä layoutti vähän hätiköi omalla puolustusalueella. Yrjö pääsee kiekko kiinni ja lähtee tuomaan ensimmäistä hyökkäystä sinne Resurrectionin puolustusalueelle. Nakkela kiekkonakke menettää se, ja kyllä Resurrection ainakin tällä hetkellä voisi sanoa, että on ottanut uuden vaihteen. Toivottavasti meillä ei nyt sitä mopo karkaa käsistä ja tullut liian hyvä mieli sitä ensimmäistä voitosta, vaan pystytään pitämään pokka ja pakka kasassa. Katsotaan, kuinka käy. Layoutti yrittää siirtää kiekkoa siitä Limbelle, mutta ei onnistu toimittamaan sitä perille asti, ja Nakkelta hyvä katko, siitä ei rangaistusta tule. Ei onneksi me tule, ja näin kiekko pysyy edelleen meillä omilla pelaajilla. Vähän nyt haetaan taas. Ehkä vähän paremmin merkkaa Resurrectionille pelaajat, ja ei päästä vapaille kentille liikkumaan, niin kuin nytkin Limbe ottaa sitten taklauksen vastaan Atsistille. Kiekko ensimmäinen laukaus lähtee. Hyvä laukaus on, mutta se osuu pelaajamuuriin, joka maalivahdin edessä on. Ja näin sitten Resurrection lähtee nopeaan vastahyökkäyksiin. Nyt tulee kyllä yllättävän nopea vastahyökkäys sieltä, jos verrataan ensimmäisen pelin. Jussi Siskola ei kuitenkaan ongelmia selvittää tätä tilannetta, koska kunnon laukausta sieltä ei tule. Joutuu kuitenkin tuossa tilanteessa pelikatkon ottamaan, ja aloitus tulee meidän puolustusalueelle. Tästä nyt tarvittaisiin sitten Yrjö jälleen niitä hyviä aloitusvoittoja. Katsotaan, kumman tatti heiluu paremmin. Kyllä se Resurrectionin tatti nyt heilui tuossa aloituksessa paremmin, ja hän pääsee pikkusen pyörittämäänkin siellä meidän alueella kiekkoa. Katsotaan, päästäänkö siihen nyt väliin. Yrjö pääsee hienosti, katkaisee, toinen nakke pääsee sieltä sitten yksin läpi. Tuleeko sieltä ensimmäinen maali? Ei tule, Limpelasta toinen yritys. Ei saa sutastua kiekkoa sinne maaliin vaan niin ohi, mutta aloitus saadaan sitten tuonne Resurrectionin puolustusalueelle. Ja saadaanko peli tästä sitten käännettyä? Katsotaan kuinka käy. Kumman joukkueen kone käynnistyy ensin. Yrjö on aloituksessa. Ei kuitenkaan voita tätä aloitusta Limpeltä. Hyvä riistoyritys. Ei saa kiekkoa kuitenkaan itselleen. Kiekko sieltä laitaa pitkistä toiselle puolelle. Ai, kun ollaan hyökkäysalueella otettu rangaistus.
Ollaan hyökkäysalueella rikottu ja rangaistus tulossa sitä heti meidän tähän ensimmäisen erän toiselle puoliskolle. Laukaus lähtee, Jussi Sisko pystyy sen torjumaan, edelleen pystyy, edelleen, jai. Nyt vähän lipsahti. Siellä kerrotaan maali tehdä ennen kuin pelaajamme menee rangaistusaitioon ja näin sitten joudutaan vielä pelaamaan alivoimalla. Tämä maali jälkeen, eikä joudutakaan. Häh? Eikö normaalisi jääkiä, koska kuitenkin rangaistus kärsitä, vaikka maali tekee? Ei sit ilmeisesti tässä. Ei sit tässä. Tasa 55, kun jatketaan. Resurrection onnistuu avausmaali tekemään ja sieltä lähtee layoutetaan hyvä kuti sitten Resurrectionin maalia kohden. Sen pystyy kuitenkin maalivahti selvittämään ja tilanne pysyy edelleen heidän johdossaan 1-0. Resurrection itse asiassa ensimmäinen kerta, kun menee tänä iltana johtoon. Jotenka nauttikaa siitä vielä kun voitte. Sieltä yritetään nakkelle rakentaa laukossa paikkaa, mutta siihen pääsee Resurrectionin pelaajat sitten väliin ja lähtevät käytävän peliä heti meidän päätyy, mutta laukaus tulee pitkänä. Ja näin sitten aloitus viedään heidän puolustusalueelle. Mistä nyt voitais laittaa vielä ainakin tasuriin tämä peli ennen kuin mennään erätauolle. Katsotaan, pystyykö Yrjö sieltä jälleen aloitusvoito kaivamaan. Kiekko saadaan Limpelle. Limpe yrittää nostaa sitä maalin edestä, mutta ei kuitenkaan onnistu. Tolppaa kolahtaa, layoutti lähtee. Ai, kun ei kerkeä kiekkoa ja kiekko karkaa aivan omaan puolustusalueelle asti. Näinkö lähdetään rakentamaan sitten uutta. Yrjö pyörii siellä. Hyökkäjät on jo hyökkäysalueella. Layoutti siirtää sitten pitkälle, se päätyy, Limpe lähtee perään, mutta ei saa kiekkoa haltuun. Lähtee kuitenkin nyt taistelemaan laitaan. Ei saa siitäkään itselleen kiekkoa kaivettua ja Resurrectionin puolelle. Resurrection pelaa kyllä nyt paljon tarkemmin. Paljon selvästi tarkemmin kuin äskeisessä pelissä. Ja hieno katko Atsestidelta sitten. Ristää kiekon, saako se toimittua Limpelle? Ei saa, Yrjö lähtee sitä painimaan, kenellä kiekko on. Se kyllä Resurrectionin pelaa, että se vielä itselleen sieltä kaivavat. Tulevat sieltä seuraavaan tilanteeseen. Saavat pidettyä kiekkoa edelleen hallussa. Ja nyt kyllä peli on nyt ollut täällä meidän päädyssä. Laukaus lähtee ja Reboundi menee sinne sisään. Nyt kyllä. Vähän. Keskittyminen herpaantuu. Resurrection menee 2-0 ensimmäisessä erässä. Jai. Onko tää nyt kääntynyt sit näin? Et kun aiemmin on kotikentällä voitettu, niin nyt sitten vieraskentällä kun onnistuttiin voittamaan, niin kotikentällä tullaan häviämään. Ei kai. Peli on alussa vielä. Vajaa 2 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä. Kyllähän sitä nyt kerkeisit pojat taituroida. Ainakin se kavennusmaalin. Ettei 2-0 tilanteesta lähetä sitten taka-ajoon seuraavaan erään. Ei onha tuota kellos enemmän aikaa. Mitä mä katoin ensin? Mitä mä sanoin 1,5 minuuttia? Onhan sitä vielä 4 minuuttia tätä ensimmäistä erää jäljellä. On taas selostaja kyllä aivan hukas. 3 minuuttia erää vielä jäljellä. Leijautti tulee sieltä puolustuksen aivan hyökkäyksen kärkeen. Tuo sinne kiekko, mutta vedettää se siinä maalin vieressä. Ja näin sitten Resurrection selviää tästä tilanteesta ja lähtee peliä käytävä tuolta siihen keskikentälle, tulee meidän sivivo yli. Haetaan tilaa, hyvin haetaan, mutta nyt on Jussi Sisko sitten mies paikallaan, pystyy tämä torjumaan. Peli katkoo, aloitus meidän puolustusalueelle ja minuutti 52 erää jäljellä. Resurrection johtaa 2-0, onnistuu 2 kertaa maaliteossa heti pelin alussa ensimmäisen kerran ja toisen kerran sitten toisen kympin sisällä. Nyt saadaan kiekko omalta alueelta pois. Annetaan painetta vähän sinne Resurrectionin siniviivalle ja katsotaan, päästäänkö sinne väliin. Nyt ei päästä oikein katkomaan, ei päästä riistämään kiekkoja. Niin kuin tuossa edellisessä pelissä hienosti, hienolla prosentilla päästiin kyllä noihin syöttöihin väliin, mutta nyt jotenkin tuntuu, että nyt ei enää samanlainen vaihde olekaan päällä. Ja ei, kyllä siellä saa edelleen. Resurrection tulee! Ja vaarallisesti toimitetaan kiekkoa sinne maalille. Hyvin kuitenkin Jussi Sisko onnistuu kulman pitämä kiinni. Laukaus lähtee. Ensimmäinen erä on pelattu. Resurrection johtaa ensimmäisen erän jälkeen. 2-0. Tilastollisesti kuitenkin aika tasaista muuten. Laukauksia kummallakin joukkueella 4. Ja about 2 minuuttia kummatkin joukkueet olleet hyökkäyksessä. Mutta tällä kertaa Resurrection on hyökännyt enemmän kuin me. Onnistunut 2 kertaa maalinteossa ja me ei kertaakaan, joten se nyt ei tietenkään ole mikään hyvä. Mutta 2 erää on vielä pelaavat tätä toista peliä ja peli on niin sanotusti alussa, että kyllähän tästä vielä pojat niin kuin punnerretaan 1/3 toista ottelusta vasta pelattu, joten kaikki on vielä täysin auki. Toinen erä alkaa tästä, kun kiekko tippuu jäähän ja kukas sieltä kiekon itselleen kaivaa, Nakke sen kaivaa ja päästäisikö tästä sitten ensimmäisen kerran kunnolla hyökkäämään. Nakke menettää kiekko sinne, layoutti kuitenkin tulla paikkaamaan, Atsestidellä kiekko hakee sitä vähän tilaa, Limpeltä laukaus menee ohi maalin. Terävä laukaus, mutta valitettavasti ei tarkkuutta ole tarpeeksi, menee muutama setistä paljon. Ja nytkö sieltä sitten Limpe ja Nakke, kyllähän pojat sieltä sitten rakenteli hienon tilanteen jälleen ja tullaan heti ottelun toisen erän alussa.
kahteen yhteen kavennukseen. Kattokaa jälleen, jos uusintana nähdään. Ei nähdäkään. Kameramies kiusaa. Arctic tulee kahteen yhteen, kun vajaa 2 minuuttia toista erää pelattu. Ja tästäkö sitten ottelu saadaan käännettyä? Vielä toinen maali, niin ollaan tasatilanteessa. Mikä tietysti olisi hyvä, kun sieltä Resurrectionin syöttö oli taas heikko. Siitä ei kuitenkaan nyt kyytlimpe sitten kiekon saa haltuun, menettää sen heti perään. Ja näin ei päästä siitä sitten heti toista tilannetta rakentelemaan. Resurrection tulee, nyt pääsee meidän sinivivan yli ja pyöräyttelevät kiekon assistin kuitenkin hyvin vastassa. Ja peli kääntyy toiseen suuntaan ja paitsi jossa ollaan joku 10 metriä. Siellä joukkueen kapteeni luistelee sitä vauhtia, ettei nakke perässä pysy. Ja paitsi on jälkeen peli tuodaan siihen keskikentälle uuden aloituksen muodossa. Ja Resurrection onnistuu aloituksen voittamaan. 16 minuuttia kellossa vielä toista erää jäljellä, joten hyvin on aikaa toisessa erässä vielä tasoihin tulla ja tehdä ratkaisu sitten viimeisessä erässä. Mikäs sen mukavampaa olisi? Kiekko on keskikentällä ja saako sen joku sieltä nyt riistettyä? Ei saa, kun se vaan pyörii siellä ja kauheata säätämistä kummankin joukkueen pelaajilta saada kiekko jonkun lapaa sille kunnolla assistille kiekossa. Laittaa Yrille eteenpäin. Yri katsoo, että jaha, layoutti on jälleen vauhdissa. Menossa sinne hyökkäyksen kärkeen. Joukkueen kapteeni yrittää näyttää mallia. Ja kiekko on maalin takana, siitä Limpe painii, kuka sen saa sieltä haltuun, ei oikein kukaan. Kusaako nyt layoutti sitten ton taistelun seurauksena, kyllä saa tuo kiekkoa, mutta menettää sen siinä, saa takaisin lapaan, menettää heti perään sen. Ja aikamoinen sirkus siellä oli taas. Kyllä karuselli pyöri, mutta kellä ei tullut kiekkoa pysyvän lavassa. Katsotaan nyt sitten, kun Yrjö tuo kiekko sinivivan yli, puskee sieltä vasenta laitaa pitkin, tulee maalin taakse ja tulee ihan se maali eteen. Limpe yrittää nostaa, mutta siinä sen verran pelaajia taas maali edessä, ettei se sitä läpi mene edes vahingossa. Katsotaan, kiekko saadaan jälleen omien haltuun, keskikentältä tullaan, yritetään nakkea tavoitella sitä sinivivalta, mutta ei siihen pääsee. Resurrectionin pelaajat väli 10 minuuttia on toista erää jäljellä. Ja kyllähän tässä ehtii tapahtua, kun vielä täysi kolmas eräkin pelaamatta kiekko. Tämän noston seurauksena nousee ihan sinne meidän päätyyn asti ja uutta vauhtia vaan pojat. Uusi vaihde silmään ja maalintekoon. Se on se, mun mielestä ainakin se homman nimi. Pitäisi olla se suunnitelma tässä vaiheessa, kun ollaan kuitenkin vielä yhden maalin takaa jo asemassa. Nyt sieltä saadaan aikaiseksi siinä pitkä kiekko. Tulos ei tulekaan. Limpe laittaa kiekko Yrjölle. Yrjö tulee siihen nollakulman laukoon. Sitten siellä on nakke sitten sutimassa maali edessä, mutta ei saa sudittua sitä maaliin. Vaan Resurrectionin pelaajat saavat kiekko haltuun. Hieno katko nakkelta. Ja sieltä painetaan. Limpe tulee yrittää Yrjölle siihen maali eteen, mutta Yrjö ei pääse kiekko kiinni. Ylärimaan kolahtaa, kun maalissa olisi ollut kyllä tilaa mennä ihan sisällekin asti, mutta ei. Lisää jännitystä vain. Kiekko pysyy kuitenkin edelleen joukkueemme hallussa siellä hyökkäysalueella. Limpe yrittää sieltä jonkunnäköistä ujutusta sitten, mutta ei onnistu siinä. Siinä olisi ollut mahdollisuus laittaa se sisään, mutta ylärima oli siinä. Ylärima oli sillä korkeudella ja siitä se kimpoaa sitten takaisin peliin ja näin ollaan edelleen 2-1 lukemissa Resurrectionin hyväksi. Ja nyt ollaan sitten paitsiossa. Joudutaan tulemaan sieltä takaisin ja siinä aikana Resurrection saa sieltä sitten kiekon haltuun, mutta hyvä riisto Yrjöltä. Nytkö päästään jälleen peliin kiinni, kun tulee näitä kiekon riistoja ja katkoja ja muita. Mitä nähtiin ensimmäisessä kohtaamisessa Resurrectionia vastaan? Katsotaan. Semmoinen härdelli kyllä nyt tulla heidän alueellaan jälleen, että ehkä kohta tapahtuu. Limpe toivittaa kiekkoa sinne, mutta ei sisään, ei mene, kun kulma on kiinni. Sisään se ei mene, kun kulma pysyy kiinni, ja näin tilanne pysyy edelleen 2-1 Resurrectionille, kun minuutti 34 on kellossa aikaa. Aloitus saadaan kuitenkin pelikatko seurauksena heidän puolustusalueella, ja siitä nyt, ai, aloitusvoiton olisi kaivannut melkein, ellei otsistille saat kiekkoa toimitettua sitten sinne maalille, sinne suuntaan ainakin kiekko menee, mutta kimpoilee sieltä sitten pois, ja näin peli tuodaan, ja voi jumalauta näitä rangaistuksia, vielä 5-minuuttinen! Yrjö ottaa vitosen. Älä äijä viitti. Me ollaan yhden maalin takaa jo asemassa. 35 sekuntia toista erää jäljellä. Sä päätät ottaa vitosen tässä tilanteessa. Ei kai siinä. Jos hyvältä tuntuu ja siltä tuntuu, että itsevarmuutta löytyy, että joukkue pystyy 4 pelaajalla vielä tästä niin kuin kääntämään tasoihin, niin hattua nostan kyllä sille, kuka mennä tasoihin nostaa. 2 erää pelattu, Resurrection johtaa edelleen 2-1. Heiltä ei maaleja toisessa erässä nähdy, mutta meiltä sitten
Limbekö sen maalin teki? Kyllähän se Limbe sen teki. Nosti siihen ylös vaan, kyllä. Ohitti maalivahden yhden kerran. Ja tilanteitahan olisi ollut meidän 2-2. Mutta valitettavasti tilanteiden lopputulos ei ollut maalin arvoinen. Ja näin ollaan sitten. Kolmas erä alkaa tuota pikaa. Katsotaan vähän noita tilastoja toisesta erästä. Hyviä tilanteita oli ehdottomasti, mutta lopputulos ei ollut se toivottu. Hyökkäysaika ollaan saatu käännettyä sinne toiseen päähän. Ja niin kuin näette, penalty minutes, 5 minuuttia, ottaa sitten vielä siinä ihan toisen erän lopussa. Miksi? On hyvä kysymys. Saadaanko tältä jonkunnäköinen uusinta vielä? Ei saada. 5 minuuttia on melkein täydet 5 minuuttia. Yrjällä vielä rangaistusta kärsittävänä. Taisi 4,5 minuuttia noin jäähä kelloon rangaistusta aikaa, joten 4 pelaajalla joudutaan jatkamaan. Valitettava tilanne, kun ottelu päätöserään lähdetään. Eihän tässä, jos olisi ensimmäinen erä ollut, niin mitään hätää sinänsä, mutta 4 minuuttia tästä kolmannesta erästä on aika paljon, kun ollaan maalin takaa jo asemassa, ja sitten pitäisi pystyä puolustaakin tuota ylivoimaa vastaan, ja jaha, onko siellä taikurikoulutuksessa opetettu sitten tällaisia taikatemppuja, että tästä selvitään. Katsotaan, mitä joukkoja pystyy tekemään. Hyvin kuitenkin pelataan alivoimaa, kiekkoa toimintaa sinne resurssille, päätyy siihen Lipeen ja Nakke lähtee perään. Ja siitäkö sitten, oi, kun Limpe on väärinpäin tuossa tilanteessa eikä saa kiekkoa haltuun. Ja Resurrection tulee hyökkäykseen, hyvin tulee sieltä layoutti kiinni tuohon. Saako kiekko sieltä vielä omien haltuun? Ei saa, kyllä Resurrection taitaa nyt sitä ylivoimaa päästä pyörittämään. Kuka sieltä nyt rangaistuksella? No ei, Resurrection kuitenkin antaa vähän kavennusta tilanteeseen ja ottavat siitä itselle rangaistuksen. 4-3 vastaan, tää onkin mielenkiintoista. Liekköhän ole koskaan selostusuralle nähnyt näitä meidän joukkueen pelejä, sille on pelattu 4-3 vastaan. Noita 5-4 on kyllä nähty ja 5-3, mutta 4-3 vastaan, niin tää onkin sitten muuttaa pelin dynamiikkaa aika paljon. Katsotaan, miten tää peli tästä nyt luistaa. Meillä on 3 pelaajaa. 4 vastaan, että sikäli vähän tasottuu, mutta semmonen 4, kun tuohon rakennetaan just niin kuin näin, niin sieltähän se kiekko pyörii ja laukaus tulee. Vittu kun käy lähellä, menee siitä juuri Jussi Sisko takaa ja se oi, kun siellä on tiukat paikat tällä hetkellä meidän vaadilla. 19 sekuntia poja! Oh! 19 sekuntia kun olisi vielä kestetty, niin olisi päästy 4-4 vastaan. Enkä Krisi Irrä kisastudio sua, valitettavasti teidän tulee sitten pelaajahaastattelu ottelun jälkeen, mutta nyt kyllä annettiin. 16,5 minuuttia on toki kellossa vielä aikaa, jotenka kaikki on mahdollista. 2 maalia olisi kuitenkin tehtävänä. Ja sieltä Resurrection saa vielä, kun meillä se 5 minuuttinen oli, niin saa 10 sekuntia vielä pelata ylivoimaa. Kyllä pojat nyt aikamoisen, ellei Limpe siitä sitten ei onnistu. Siinä oli paikka taas auki, mutta ei. Ei onnistu, niin ei. Katsotaan nyt sitten Yrjö toimittaa kiekkoa, se sinne lipuu maalivahdin jalkoihin ja nyt se lipuu keskikentälle. Ja sieltä joudutaan uutta vauhtia sitten. Nyt olisi pojat kaksi maalia tehtävä. Katsotaan, pystytäänkö tekemään laukaus. Lähtee Yrjähän se sinne nostaa. Kyllähän sitä, kun täältä tarpeeksi pyydetään, niin sieltähän se tulee. Artek tulee 3-2. Nyt sitten on taas semmoinen naamanpesupaikka noin rangaistusten jälkeen, että maali olikin tehtävä. Ja toinen maali toki tarvitaan vielä, että ollaan tasatilanteessa ja päästään taistelemaan täydestä 4 pisteestä tältä illalta. Katsotaan. Aika olisi 2:13. Mitä tästä onnistutaan tekemään? Katsotaan. Ensimmäinen pelihän päättyy, meidän 4-1 voittoon, ja nytkö sieltä sitten ollaan, tulee laukaus lähtee, mutta siinä on pelaajia sen verran jälleen maali edessä, että ei se sitä läpi tule. Se ropeli, jos toki olisi mennyt sinne maalivahdelle asti, niin se olisi saattanut putu, jui, kun Limpe on sinne taas vähän väärinpäin tohon. Jaaha, voi vittu, ja rangaistus jälleen, mikä tää on nyt? Ai, tää ei ollut niitä temppuja, mitä tänään opetettiin.
Tää ei ollut niitä temppuja, mitä tänään opetettiin. Kyllä vähän nyt sydämestä kyllä tulee nämä huudot nyt. Siis 10 minuuttia on kellossa ottelua jäljellä ja pojat päättää. No otetaan tästä nyt yksi tämmönen tasoittava rangaistus vielä. Vähän jännitystä ja näitä sydämen tykytyksiä. Ihan kuin ei ole muuten kaiken suhteen tarpeeksi sydämestä ottaisi. En mä katon vaan mitä tässä tapahtuu. Laukaus lähtee sieltä Resurrectionilta. Saadaan kuitenkin blokattua ja ai kun kiekko meidän assistilta karata siihen vapaalle markkinoille. Sydämen tahdistin on kyllä tuossa pöydällä valmiina odottamassa, jos tässä nyt vielä jonkunnäköisiä. Kyllä että aika tiukoilla ollaan jo. Rintaa puristaa, mutta katsotaan. Alivoimallakin niitä maaleja on joskus tehty. Pystytäänkö, että ihkä vittu ainakaan. Eikä ainakaan paitsi on, kun mennään, niin niitä maaleja tehdä. Siihen se hyökkäys päättyy aika nopeasti. Laita donatekoasi. Joo. Ja sieltä nyt kuka kiekon kaivaa. Resurrection onnistui kiekon kaivaamaan 8 minuuttia ottelua jäljellä. Että eihän se nyt tietenkään, eihän mitään ole vielä menetetty. Että kaikki on mahdollista. Pelimiestä 10 minuuttia on alkanut ja me ollaan itse asiassa tasakentällisiä tällä hetkellä kentällä. Nyt pojat, se peli kuosii jumalauta ja se tasuri sieltä nyt ainakin tähän vielä erän aikana. Ja sitten mennään vaikka jatkoajalle ja haetaan se voitto sieltä, mutta pisteitä olisi karsintoihin saatava lisää. Niin sen takia kaikki vaikka sitten se jatkoaikatappio tai jatkoaikavoitto tai ihan mikä tahansa. 5 minuuttia on reilut kellossa vielä aikaa. Kyllähän se Yrjö 2 sekuntiakin edellisessä pelissä oli aikaa, niin yhden maalin sieltä vielä taituroi. Katsotaan, mitä tästä nyt onnistutaan tekemään, kun peli saadaan tuotua sinne, mutta se osuu laukaus jälleen, siinä on sen verran pelaajia maali edessä, että ei se sieltä läpi tule. Nytkö sitä päästään sutimaan, ei Yrjö pääse kiekko kiinni, kiekkokimpaa korkealle, 4 minuuttia vielä kellossa aikaa. Resurrection tulee, täällä ei kyllä nyt auta pelata yhtään tätä jääkiekkoa, vaan kyllä se toiseen päätyy pitänyt viedä, että tasuri saadaan. Ja nytkö sieltä päästään, Nakke tulee sieltä, Limpe on myös siinä apuna, 2-2, Limpe pääsee, ai, ohi menee, eikä vittu, ohi menee, ei, älä laita tällaista, älä laita assistille kiekko. Assistinen tulee siihen, hakee tila yli Limpeelle, syöttää vielä Limpeepässä kiekko kiinni, ja nyt Resurrection pääsee, 2 minuuttia on peliä jäljellä, karkaako kiekko eilen ja otti pääsee vielä kiekkoon, saa toimia tuosta maalle, kuka se sutiko nyt saatana se sinne ei kiekko pysyy edelleen siellä, ai, ohi menee, ja nytkö leijautti saa vielä, minuutti kellossa aika loppuun, ja sitten Tulihan se sieltä! Huikka. Arctic tulee kuin tuleekin kovan taistelun seurauksena 3-3, toki 58 sekuntia on kellossa vielä jäljellä, vaikka mitä kerkeä tapahtua, niin kuin näimme. Edellisessä ottelussa, niin 10 sekunnissa tehtiin vielä 2 maalia, 1 kumpaakin suuntaan. Toki pojat. Toiseen suuntaan saatte vielä tässä ajassa tehdä, mutta älkää näille toisille antako, koska se on siitä poikki. Se on yhdestä maalista poikki, jos se tehdään nyt varsinaisessa peliajalla. Kellossa on sen verran vähän aikaa. Paitsi on päättyi toi tilanne, ja kuka aloituksen voittaa? Nakke sieltä kaivaa kiekko vielä itselle. Pääseekö niin pistä karkuun? Ei pääse. 40 sekuntia kellossa aikaa, ja... Ne teki maalin! Mitä vittu? Ilmaiset täydet pisteet, 35 sekuntia, 30, älä nyt vielä huutele managerin. Tuleeko ilmaiset pisteet, katsotaan. Teki oman maalin. Älkää, ei, mitä? Varma voitto karkas käsistä, pojat. Varma. Niin, mitä vittu. 20 sekuntia pelin jäljellä, niin eiköhän me lasketa vielä. Kun vastustaja antaa oman maalin kautta meille johtoaseman,
Lasketaanpa kiekko vielä kerran sinne omaan reppuun. Päästäänpähän vittu jatkoajalle. 0,1 sekuntia vielä pillin vihelyksen jälkeen jää kelloaika. Voi saakeli. Jatkoajalle mentiin. Mielenkiintoisten käänteiden jälkeen. Se sydämen tahdistin, olisiko toki paikallaan, mitä tapas toi syke tässä vaiheessa taas, kun ranteessa taas toi kello ollut, niin, jännitystä elämään. Miltä se syke näyttää? Eihän se ole jälleen kuin tommoset 149. Jotenka ei tässä ole hätiä mitiä. Mitä taas uudestaan? Kuka se sinne suuta? Oma pelaaja se sinne suuta. Ei. Siis oman maalin jälkeen vielä, kun vastustaja tekee oman maalin. Siitäkö pojilla sitten tuli? Hehe! Hitto, Ilvanen voittoa, mutta eipä ollutkaan. Voi saatana. No, jatkoaika alkaa juurikin nyt. Ja kuka kiekon sieltä sitten reppuun laittaa, niin ottelu voittaa. Kumpi joukkueesta sen vie? Toivoisin näiden vaiheiden jälkeen, että se olisi tämä sinipaitainen joukkue. Toki piste. Nyt on saatu tästäkin pelistä ja laukaus tulee meidän maalia kohden. Ja kuitenkin Atsestinen pääsee sitten väliin. Saako kiekko toimitettua vielä omilleen päästä? Ei päästä, kun layoutin syöttö ei nakkea tavoita. Nyt Sakke kuitenkin saa kiekko haltuun. Layoutti pääsee siihen myös. Ja päästäänkö sieltä ensimmäistä meidän hyökkäystä sitten rakentelemaan, pojat. Mä oon pakko nyt seurata. Tää on sen verran jännittävää tää jatkoaika aina, että pakko tässä on seurata nakkejaan. Limpe on pääsemässä sieltä 2-1. Mitä tehdään? Ei kun Limpe, miksi sä viet sen noin pieneen tilaan ja nakke laita sisä juolauta yrjö vaikka? Ei saa. Minä olin taas vapaa tilanne. 2 ukkoa, mutta ei kun Limpe, en mä voi sulle nakkeesta laittaa siihen. Tuo tyhjä maali siinä. Minkä takia mä halusin laittaa, kun mä luistelen itse tuohon maalivahtiin. Ja eikä se siellä vittu vieläkään ole. Kuinka sudin? Joo. Tää on tää peruskaava. Kattokaa. Resurrection pääsee nyt läpi. Sieltä tulee sellainen kuti, että hupsista keikkuu ja maaliin meni. Ja maaliin meni. Ei. Lähellä käydään, mutta sinne ei vielä ainakaan menty. Meinas käydä se peruskaava. Mä näin sen jo päässäni. Me ollaan siellä ensin kauheasti taistellaan. Sit vastustaja tulee. Puk! Ja se on siinä. Ellei tästä nyt sitten katsotaan. Limpelä kiekko, Limpe tulee jälleen. Limpe, sulla on hienosti yritystä. Mutta sekin, kun sä pääsit nakken kanssa, mua kaivertaa edelleen se. Jatkoaika menee tässä, mä tiedän, 11 minuuttia jälleen. Mutta kaivertaa edelleen. Teillä oli 2-1 tilanne. Okei, siinä oli vastustajankin puolustaja, kyllä. Mutta se olisi vaikka sutassut sen kiekon sinne. Toivottavasti... Ei. No niin, sinne. Ei. Toinen suunta nyt. Joo. Jaha, uutta vauhtia. Kattokaa näitä kiekkuroita. On ballerinakoulut käyty ja kaikki. Taitoluistelut ja muut. Nakke tulee nyt siniviivan yli, saa sen kiekon se tuotua. Ei tavoita kuitenkaan Atsestinia. Ja kiekko vedetetään. Ja päästäänkö tästä nyt sitten taas tällaisen? Voi itku, kun mä en halua katsoa, kun se on kerrasta poikki, pojat. Ihan sama, kumpi joukko se tekee, se on kerrasta poikki. Älkää ainakaan... Noin hieno Risto Limpeltä sieltä. Hyvin saa kiekon sieltä omia haltuun vielä. Layoutti. Kuka ratkaa? Ja Nakke sutii sitä nyt saatana sinne sisälle. Aloituspelikatko seurauksena Resurrectionin puolustalueelle, ja tästäkö se sitten tulee? Suunta on toi. Ranta on tuolla. Ei.
Tyrjö häviää aloitukseen ja näin Resurrection pääsee siitä sitten kiekot tuomaan. Pääseekö kuitenkaan? Lippe pääsee väliin ja Lippe kampitetaan siinä. Rangaistuksia ei tule tässä tilanteessa. Mitä täällä tapahtuu? No vittu, voi voi, kun sattuu vähän kyynärpäin. Aloitusvoitto suoraan maalille. En puhunut nyt näistä valkopaitaisista, vaan nimenomaisesti näistä sinipaitaisista ukkeleista täällä virtuaalisessa kaukalossa. Limpe nyt! Ei Yrjö, ei kauheeta säätöä ja sekoilua koko ajan. Kuka nyt uskaltaa ottaa ne sen sankarin viitan selkää ja sanoa, hei pojat, tää ei ollut tän vaikeampaa. Pojat, ei ollut tän vaikeampaa. Loppuu se seko. Ei. Tarjoillaan, mutta ei laiteta. Se on sama kuin vauva laittais sitä mössöä suuhun, kun se syö. On sama juttu. Ihan yhtä yksinkertaisesti noista tilanteista se kiekko sinne laitetaan sisälle. Ja ei vittu, ei tää, mä en kestä, mitä pidemmälle tää menee tää jatkoa. Limpesen tää laukoo, laukauksia. Ja ei, kattokaa. Ei, nyt on taas väärä suunta. Yrjö tulee taistelemaan kiekosta. Saako se sieltä haltuun vai kuka se sieltä nappaa? Nakke-nappaa, mutta vedettää. Saako takaisin haltuun? Saa Yrjölle siirtää eteen ja Yrjö tulee. Joutuu kyllä kauhean ahdistelun kohteeksi siinä. Limpe. Nakke. Layoutti laukoo. Valivahti joutuu torjumaan. Niin, nakke. Nakuttaja nakuttele nyt vittu se sinne sisälle. Möt! Hakkaamaan sillä majolla. Pyrkölle sinne sisälle. Tää jatkoaika on sit aina tämmöstä selostamista, että tässä niinku oikeesti on silleen. Jos taas melkein biitin voi nyt tehdä. No niin, paitsiosta pois. Limpe tulee siniviiva yli, pitää kiekko vielä siirtää Nakkelle. Kuka sen maali nyt? Me ollaan sitä peliä pyöritetty joku 100 vuotta jo siellä. Joku nyt sutasee sen sinne sisälle. Siinä on... Oi! Hei, ylivoima, 57 sekuntia on ensimmäistä jatkoaikaa jäljellä ja ylivoimaan päästä. Ylivoima. Nyt. Teillä on kaikki eväät ja mahdollisuudet ottaa se sankariviitta nyt sieltä. Kuka se ottaa? Ai, kun ei Limpe pääse kiekkoon kiinni ja purku tulee, 50 sekuntia on kellossa aikaa. Nyt pojat, ryhtiä, Limpe riistää kiekon, kuka sen saa sieltä? Jai, 40 sekuntia on kellossa aikaa. Atsestine hakee tilaa. Jai, kun vähän nyt yritetään vaikeeseen paikka. Limpe kuitenkin saa sieltä. Yrjökö? Eikä laita sisälle. Saatana meni kuulokekki pissin rikki. Ja sitten, aloitusvoitto. Noin, layoutti. Pyörittelee 25 sekuntia. Kuka sen kiekon sieltä? Nakke, tuomari edessä. 20 sekuntia. Atsestine. Jai, kun seisoita ja olota ei pääse kunnolla laukomaan. Nakke. Siellä! Jits! Limpe! Sä! Ei joka tämä ottanut. Jits! Hei, se oli jatkoaika voitto. Vihdoin ja viimein te vapautitte mut tästä kauheasta paineesta. 15,7 sekuntia jää jatkoajasta peliaikaa jäljelle. Artti onnistuu voittamaan ja kiitos hei kaikille katsojille. Meillä on seuraavaksi pelaajahaaste tullut. Mielenkiintoinen ilta. Artti onnistuu tästä ottamaan täydet 4 pistettä. Ensimmäinen ottelu päättyy 4-1. Ja toinen ottelu jatkoajalla vihdoin ja viimein. Kyllä. Huhhuh, mikä peli. Ja hienot on tuuletukset loppuun. Otetaan laan, että pelaajahaastatteluhan meillä on vielä tulossa tähän lähetyksen loppuun. Ja lähetys löytyy YouTubesta huomenna aamulla katsottavaksi, jos et nyt ole katsonut tätä kokonaan. Artik voittaa 2-0 ottelun ja odotellaan sitten seuraavaksi pelaajahaastattelua. Kyllä taas pojat tarjosi varsinkin tässä toisessa pelissä, niin sellaiset huhhuh. Pakko niitä nitroja on varmaan hakea tuolta apteekista tai jostain, koska kyllä niinku hei. Kukas meille tulee haastatteluun? Sitä tässä nyt jäädään jännittämään odottamaan. Hieno ilta! Mä ajattelin jo, että okei, tää on pelkkää tuuletusta, mutta ei tää nyt ollut mitään pelkkää tuuletusta tää ilta sitten, kun Resurrection laittoi toisessa ottelussa kyllä kampoihin hienosti. Antakaa mun hengittää.
24 laukausta oli meillä tuossa toisessa ottelussa versus Resurrectionin 11 laukausta, että niin. Odotellaan vielä pelaajahaastattelu tulossa tähän lähetyksen loppuun. Sitten päästään viettämään. Onko tänään on tiistai? Päästään tiistai-illan viettoon. Odotellaan vaan. Katsotaan, kuka sieltä sitten tulee. Tämä on aina jännittävä tilanne, kun jäämme odottamaan, kuka pelaajista tulee haastatteluun. Hienoa! Teitä on ollut hieno määrä tällä tulisamassa hienoa jääkiekkoiltaa, ja huomenna todennäköisesti jatkuu sitten jälleen. Katsotaan, mutta täytyy vähän katsoa tuota aikataulua. Jonkunnäköistä informaatiota mä sitten sain. En mä sano mitään muuta kuin, että siirtyy, mutta ei ollut vielä päivämäärä ja kellonaika. Jotain pelaajaa odotamme nyt tänne saapuvaksi. Katsotaan, kuka sieltä sitten tulee. Tämä on aina jännittävä. Tämä on varmaan illan jännittävin hetki, kun ei itsekään tiedä, kuka pelaajista tulee haastatteluun, mutta joku sieltä nyt oletettavasti on sitten tulossa. Tämä on ainakin ollut ihan siis niin kuin kohteliasta, pojat, että te tulisitte tänne sillain niin kuin suht nopeasti. Katsotaan, siellä on kuitenkin, siellä on layout jo puhelimella. Kikavaka olisi siellä, Jussi sisko olisi taas tuolla paikalla, mutta kuka sieltä nyt tulee? Joku nyt haastatteluun, ja sieltähän itse joukkueen kapteeni tuleekin. Tämä on jännittävi hetki tässä illassa aina, kun ei tiedä, kuka teistä tulee haastatteluun. Joo, en mä tiedä, että onko itsekään. Arpa on sun teikäläisen kohdalla, ja hieno aina kuulla sun ääntä, mutta Resurrectionin vastaan täydet pisteet. Ja ei ne helposti sitten tullut, vaikka ensimmäisen pelin jälkeen näytti, että okei, tässähän nyt peli kulkee ja maaleja syntyy, mutta toi toinen peli. Kyllä tässä niin kuin sai hiuksia repiä päästä, jos sellaisia päässä olisi, mutta mites summailet? Tärkeitä pisteitä toki, kun saatiin kaikki 4 sieltä kasaan, mutta mites ilta meni noin niin kuin omasta mielestä? Joo, eka peli oli kyllä tosi hyvä. Hyvä koko joukkueelta. Siinä taisi olla koko pelin aikana kaverilla 1,5 minuuttia hyökkäys oli aikaa. Ja joo, ei siinä ollut mitään hätää. Se oli hyvä peli. Me sai vielä tuurilla siinä lopussa kavennuksen, mutta ei mitään. Sitten joo, olikohan siinä nyt heti sitten sen tokan pelin ekaan erään, niin kaveri sai pari maalia ja oli vähän semmoista pelitempolasta aika paljon siihen ekaan peliin verrattuna. Se oli vähän huonompaa tekemistä. Sitten tuli vähän hassuja maaleja kyllä suuntaan, jos toiseenkin. Mutta kyllä siinä niinku, mun mielestä meillä oli sit loppujen lopuksi kyllä paljon enemmän niinku, hyviä paikkoja. Että osa niiden veskari otti hyvin kyllä ja sitten osa meni johonkin ihan reisille. Mutta ei mitään, 4 pistettä oli tänään otettavissa ja sen verran saatiin. Tulokseen pitää olla tyytyväinen. Kyllä. Joo, ensimmäisen pelin tahti oli selvästi toiseen pelin verrattuna erilainen, mutta sitten kyllä toisestakin pelistä vihdoin ja viimein onnistutte kiinni saamaan, ja ratkaisu meni ihan viime sekunnilla asti myös jatkoajalla. Tuo jatkoajan selostaminenkin oli aika mielenkiintoista, että sen toki näet sitten, jos katsot tuon lähetyksen jälkikäteen, että kyllä tässä nyt niin oikeasti toi sydämen tahdistimen saa aika lähelle kaivella tuolta, ja mietin tässä jo hengityskoneenkin ja lisähapen hankkimista mulle tänne studioon, jos tällaisia pelejä tilanteita syntyy. Varmasti on tulossa, koska eihän nämä niin karsinossa olevat joukkueet, niin kukaan ei missään nimessä ole huono joukkue. Että kyllä siellä aika kova taso on, kenen kanssa te taistelette sitä paikasta. Joo, kyllä näin, onko meillä 6 peliä pelattu, niin kyllä kaikki on ollut aika hikisiä vääntöjä. Ihan tosissaan saa kyllä pelata kaikkia vastaan. Mutta ei mitään, ihan kiva, että saatiin sutkin vähän sitten hikoilemaan. Aivan kun ette olisi eilen saanut jo, mutta kiitos, että nyt tänäänkin vielä saitte. Et kyllä tässä nyt hyvä lämmö on saanut päälle, jos vielä iltaleikille lähtee, niin ei tarvitse lämmitellä tässä. Mutta hei, kiitos tästä illasta, ja jatkuuko meillä sitten huomenna tämä sama orkesteri? No meillä on vikavihu on SSK, eli se on sitten keskiviikko tai torstai, ei ole vielä lyöty lukkoon tai vastustajalta, nyt lähinnä odotellaan, että kumpana päivänä pelataan, niin okay. Ilmoittelen kyllä sitten, kun tiedetään. Hyvä, eli joko huomen illalla tai viimeistään torstaina jatketaan näihin samoihin aikoihin, about kello 21-22. Ja paketoidaan sitten tämä ensimmäinen face tästä karsinnoista, ja toivottavasti otetaan sieltäkin täydet pisteet, niin sittenhän meillä on oletettavasti ihan hyvä tilanne karsintoja silmällä pitää. Siitä lähdetään. Hei,
Hyvä, kiitos kaikille katsojille. Lähetyksen voi tosissaan huomenna taas aamusta katsoa uusintana meidän YouTube-kanavalta, jos ei nyt kokonaan sitä nähnyt alusta loppuun tai lopusta alkuun. Mä en tiedä, voiko noin sanoa, mutta sanoin nyt kuitenkin. Kiitos layoutti, onnittelut voitosta ja täysistä pisteistä. Varmasti itsestäkin hyvältä tuntuu, että täydet pisteet tänä iltana saitte. Ja me nähdään sitten, me tiedotellaan jälleen tuolla Twitterissä ja Discordissa ja muualla ympäri sosiaalista mediaa, miten pelit jatkuu tällä viikolla. Ja viikonloppuna on myös sitten R6-liigan finaalit tulossa tuota Fellin toimesta. Katsotaan, että voi olla, että meillä on sellainen kisastudio täällä sitten mun kanavalla, että jos me saadaan Felliltä lupaa näyttää sitä pelikuvaa tässä mun kanavalla, niin päästään niitäkin sitten jännittämään ja katsomaan, ottaako meidän R6-joukkue sieltä tuplamestaruuden tälle vuodelle. Mutta se selvinnee sitten myöhemmin myös tällä viikolla. Kiitos layoutti, hyvää yötä kaikille ja me nähdään vielä tällä viikolla todennäköisesti useampaa kertaa. Jees, kiitos.